takana. Ei jaksais enää tehdä mitä. Sitten vielä tuli täydellinen burnout. Sitten vielä läksyt jo riittää. Jääkaappi tyhjänä, voi nyt vittu, mulla on pakko, ei kyllä sydästä palkittu. 7 roadmanit oven takana, niin se mä sanna rahat tai serkset on pohot. Läksyt tehty, pääsin pelaperit loppu kun naapurin kissa dela. Huomenna pitää taas 7 herätä, tää elämään tapa ei mua muuten elätä. Viikossa riittämi 7 päivä, kuhan ei 8, niin ei huole häivä. Voitaks mä peleis? Turha luulo, jonne huus mikki ja lähti kuulo. Kolotiin varpaan, astuin leikon päälle, toivon kuolevani ja kaadun jäälle. Hersiin keskiyöllä känniläinen pihas, se mun puutarha tonttuu, tonnen teol vihas. Kouli on monta tuntia takana, ei jaksais enää tehdä mitään. Sitten vielä tuli täydellinen burnout, sitten vielä läksyt jo riittää. Kouli on monta tuntia takana, ei jaksais enää tehdä mitään. Sitten vielä tuli täydellinen burnout, sitten vielä läksyt jo riittää. Tunti alkaa joku inisee loka takana. Turpa nyt sitten kiinni satana. Vielä tarvii ruokaa mut kaupat on kiinni. Roskiksesta hesee, siinä vasta diili. Kotiavaimet ei taskussa, sain ajatuksen. Menen ikkunasta sisään vaikka lasta majoituksen. Kello 3 yöllä, pitäis kohta nukkua. Jumalauta toon käyn, pitää vielä kukua. Minun puhelimeni vaihtaks lockdownaa. Päätin sen heittää ikkunasta. Pian sen päälle joku astahtaa. Sähkövaureja löytyy sairaalasta. Otin ruoan uunista ulos, poltin sormeni. Mun ruumiillistuma hetkis vaikeni. Elämä on paskaa, Mikon loppu tulos. Mut heitetään parikymppisenä kodista ulos. Kouli on monta tuntia takana, ei jaksais enää tehdä mitään. Sitten vielä tuli täydellinen burnout, sitten vielä läksyt jo riittää. Kouli on monta tuntia takana, ei jaksais enää tehdä mitään. Sitten vielä tuli täydellinen burnout, sitten vielä läksyt jo riittää. Loppujenkin lopuksi oma sielukin mut jätti, eikä siinä vielä kaikki mun koko omaisuus räjähti. Pussit menen nukkun, tajun että kohta huominen. Kyllähän se selvii, mähän on tuominen. Tänään meni huonosti, se on ihan sama. Yritetään uudestaan sitten huomenna.